Morjesta kaikille, se on Kore, ja tässä ja tervetuloa seuraamaan uutta Dead by Daylight Survivor-videota. Niin kuin kuvasta näkyy, me ollaan menossa pelaan Charinalla, ja perkkeenä meillä on Lighty, varmasti monelle tuttu. En aio käydä perkkiä läpi, voitte lukea siitä, ja monet tietää, mitä se tekee. Plot twisti, ei kaikille tuttu välttämättä, mutta sillä pystyy he alamaan itsensä kaksi kertaa maksimissaan per kaksi kertaa matsissa maksimissaan. Ja sehän tapahtuu niin, että sä oot ihan paikallasi ja sitten sä heitit itse siihen maahan ja rekoveraat täyteen. Ja sen jälkeen sä oot täysissä heloissa ja sä saat hetkellisesti myös speed boostia. Siitä ei kylläkään tule exhaustia, joka on ihan metin hieno asia. Sitten meillä on off the recordin varmasti monelle tuttu, minun mielestäni perin paras antitunneli perkki. Niin sitä tarvitse käydä sen enempää läpi, mutta täytyy sanoa tästä, koska itse aina meidän unohtaa sen, että tässähän on se, että se estää myös killeriä näkemästä sinun auraasi 80 sekunnin ajan sen jälkeen, kun sut on unhuukattu tai olet unhuukannut itsesi. Ja sitten meillä on neljäntenä perkkinä Wickedi. Eli perkki, jolla pystyt unhuukkaamaan itsesi aina, jos olet basementissa koukussa. Sen jälkeen, unhuukkauksen jälkeen, siinä ei tarvi olla basementissa, mutta siinä on se bonus, että näet killerin auran 20 sekuntia. Mutta pitemmittä puheitta, mennään itse matsiin. No niin, nyt ollaan matsissa ja ensimmäisenä meidän pitäisi selvittää, missä on basementtihuukit. Paitsi että täällä on jo Huntressi heti pelaamassa. Mitä? Hä? Ja sillä on auralukuperkit. Vannon, että... Oho! Onko se rikko se? Täytyis oikeesti löytää basement jostain. Niin kuin for real. Se alkoi vähän crazysti. Mut joo, aika selvä letha oli mun mielestäni. Tuolla on shäkki. Siis ettiinkö se oikeesti edelleen mua? Ei selvästi. Mut joo, toi... Hyvä, se näkyy heittämään selvästikin. Tai sit toi seisoo paikallaan, se paha sano. Okei, se on täällä se basementti. Tehdäänpä sitten nämä. He alan itteni nyt täyteen ihan varmuuden vuoksi. Se ei alkanut kovin vahvasti. Se on se, kun ei ole distortionia. Jos mä he alan itteni loppuun ja sit mä hakisin ton tosta. Tässä kuitenkin yritetään hakea Wickedi-pelauksia. On mulle se tärkeä. Tosin tuloksia ei välttämättä saada. Aikooks tää nyt niinku kämppiä täällä? Haloo? Mistä se tiesi, että mä oon täällä? Aha, sillä on joku saatanan nursaskooling vai? Okei, okay, ei se mitään. Okei, okay, toi oli hyvä väistö. No mä tiedän, että sä osaat heittää. Lähepäs tunneloimaan vai? Okei, okay. Perästi. Mut sit saattaa käydä näin, että killeri vaan luovuttaa. Koska se toteaa, että ei hän ole tarpeeksi hyvä pelaamaan. Se osuu tossa alussa varmaan tuurilla meikäläiseen. Mulla on vähän semmonen tunne. Mut tää on kyllä ihan perkeleen paha, että jos mä menen kauas tosta säkistä, niin mun pitää päästä oikeesti pois sieltä hinnalla vielä hyvänsä. Siis täältä paikasta, missä mä nyt olen. En säkistä, mut siis... Hakeutua sinne basementtiin. Se ei missään nimessä saa heittää mua kirveellä. Tai saa, mutta vasta sitten kun mä lähempänä säkkiä. Tää on ehkä huono paikka. Menen tähän. Tähän on paljon mun mielestä ehkä vähän haastavampi heittää. Matsi vaikuttaa ihan hyvältä. Toistaiseksi. Mä voisin ihan tarkoituksella antaa itseni tolla jopa, kun mä päädyin kellariin. Tosin, siinä on aina se huono puoli, kun nää ranet ei tiedä, että mulla on Wicked, niin ne tulee hakemaan mua. Sen takia Wickedin käyttö SVF:ssä, mieluiten full SVF:ssä, on paljon paljon tehokkaampi kuin soolossa. Mut se on hauska käyttää se, vaikka sit pakottaa killerin melkeinpä siihen. Mut mulla on sellainen tunne nyt vähän, että se aikoo jäädä nussimaan tonne koukulle vaan tämän kaiken jälkeen.
ei se halua varmaan säkkiin tulla ja... Mut jos mä annan sille ilmaisen osuman ja juoksen säkkiin, niin ehkä sit se saattaa tulla perässä. Tää ei vaikuta siltä, että tää lähtis tunnelaan välttämättä. Ehkäpä mä teen niin, että mä ajan tarkoituksella säkkiin. Ja sitten kaikki kenet on melkein valmiina, niin mä voin hukata itteni ja ottaa sitä off the record value hetkeksi, en mä tiedä. Pitäisikö mua hakkee chaseen vaan rohkeasti? Mä kyllä otin jo kerran ja menin säkkiin, mutta se valitettava totuus on se, että se on siellä se basementti, et... Sillä on PPQ vai? Sillä on naurulukkuperkkiä vai? Olisiko sillä kaappiperkkikin? Mä kaadan tän, koska why not? Aha, ajatko sä lyödä mun oikeesti ihan mykkösellä? Okei. Okay. Ai ai ai! This is gonna be so fun. Ne tuli tän! Ja se heittää mut koukku. Kaverit varmaan on ihan huulipyöreinä siellä. Ei mitään hätää. Ei mitään hätää. Ei ihan oikeesti. Lähtiks tää? Kai toi killeri sentään meni tonne. Ei nää oikeesti voi pitää mua niin tyhmänä, että mä juoksen tarkoituksella kellariin, eikä mulla ole mitään perkkejä. Ei, et sä tule sieltä. Ei. Voi vittula väki. Tätä mä tarkoitan. Nyt te näette hyvän esimerkin siitä, että minkä takia soolossa ei kannata käyttää tätä. Siis mun olisi pitänyt heti vetää itteni pois, kun mä näin sen tulee auto. En mä ollut ihan varma siitä, että menikö se killeri sinne vai mikä juttu. Siellä näkyy killeri, mä osoitan sitä suoraan. Näytän teille jotain tosi hauskaa myös. Mä menen tähän. Kattokaa tota kaveria! Se tulee mun luokse! Niinku vittu botti! Sieltähän se tulee! Kyllä! Onko lekasy? Oh. Siis mulla kävi aikaisemmassa matsissa ihan samalla tavalla, että yksi tyyppi tuli mun luokse, kun mä kaadoin itseni maahan. Kai toi ymmärtää sen, että tää on paljon nopeampi tapa tällä hetkellä. Ei. Toi muuten paljasti mun sijainnin tarkoituksella. Se näytti, että tuu tänne. Oh no. Se näytti, että tuu tänne. Satanaan pelinpilaa. Sitten siitä lithe vielä. Mennäs mainiin sitten, ei saatu. Siinä näette hyvän esimerkin ihan vitun huonosta tiimipelaajasta. Se paljasti... Se näytti ihan varmasti kädellä killerille, että missä mä oon, koska se tiesi, että sillä on auraluku perkkejä. Ja musta tuntuu melkein, että noin on SVF. Tai mä en ole varma siitä, että oliko toi Johnson hakemassa mua tuolta. Se näytti muista saapaleelta. Mä vedin sen naamalle lähestulkoon. Se ei ollut mun naama edessä, mutta ihan sen takia, koska mulla on tää perkki. Et jos te käytätte esimerkiksi tätä perkkiä, tätä vikeriä, niin kannattaa varautua siihen, että kaverit ei tykkää siitä. Erityisesti soolossa tosiaan. SVF:ssä ei olisi mitään ongelmaa. Se on se kommunikaatio-ongelma, mikä tässä on. Musta ei tunnu pahalta tehdä tota. Mut kun siellä on joku... Siis se on hienoa, että jotkut niin kun, haluaa tulla auttamaan ja tälleen, mut kun... Kaikilta... Joltakin pelaajilta ja kaikilla välttämättä ole peliälyä siihen, että hei... Sillä on mahdollisesti plot twisti. Tai siis toi varmasti niinku tiesi, että on plot twistiä kyllä siitä. Mut se, niinku sanoin, se halus boostata mut. Se näytti koko ajan killerille, että tuu tänne. Se näki sen auran. Mun mielestä se oli unhuukannut se just. Kun
Musta se on vähän hassua, että se ei kaatanut sitä pallettia silti, koska se olisi voinut kuvitella, että mulla on joku pilti tämän plot twistin ympärillä. Oho, serveri kyykkää vai? Hei, mä sain hauskaa tästä matsista irti. En mä nyt joutunut mihinkään crazyin chaseen, mitä olisin ehkä vähän toivonut, mutta... It is what it is. Ja pääsin käyttämään Litheikin siinä vielä. Ei saatana. Help. Väistin tyyliin kirveenkin siinä, kun palletilla. Tosiaan täällä on nää auraluku perkemme. Ei mua haittaa, vaikka se näkee mun aura. Mä tiedän, että kenen sieltä. Okei, ihan sama. Toisaalta... Voisin vaan tehdä näin. Aivan. Mikä toi oli? Alo? Alo? Mikä se oli? Ha, mitä se enää toi? Toi ei aio tappaa itse. Se on sillä lailla, että no worries, no worries. Kuole vaan sinne, juu. Tulee tästä luuppauksia vähän se vielä loppuaika. Katsotaan miten se pelaa tää. Aha! Oho, se osuu tosta! Se oli maltillinen. Joo. Oot nää mokasit, niin sitä ei voi kieltää todella. Yks tyhmimmistä loopeista yrittää mindkameta tällä killerillä. Just saying. Ah, se luovuttaa. Yllätyksellisesti. Mä en säkkiin pääse enää mitenkä, se on totuus, joten... Joten tota... Aha, se odotti ne noin kauan. Oho! Kyllä oli malttia. Aika paljon. Oho! Mä yritin mennä kyykkyyn! Mut mä en tiedä, olisiko se auttanut mitkä. Ei se... Ei mennyt ihan putkeen toi. Kyllä, että... Kyllä tää... Tää halusta 4K-hatsia ja sandan. Kainaan kattomassa sitä peliä. Ei ole. Se oli vissiin vähän vihainen mulle. En kyllä tiedä siis niinku mistä, mut... Tää sit se vaihti muuten vaan. I don't know. Se oli ihan hauska matsi, vaikka... Kaverit olis voinut tehdä paremmin. Toi yksi tapahti itsensä koukkuun. En tiedä miksi. Niinku... Välillä tässä matsin aikana musta alkoi tuntua, että noi piti mun puiltiani trollauksena, vaikka mun puilti on ihan helvetin vahva, jos kaikki vaan tietää mitä perkkejä mulla. Ja mä en ymmärrä niitä kavereit, ketkä tulee, siis tämä Mek nyt tuli tarkoituksella niinku paljastaa mun sijaani, mutta mulla oli aikaisemmassa matsissa tosiaan semmoinen, että mua tultiin nostamaan. Mä heitin itteni maahan, niin missä on ihmisten niin kuin, huomio silloin, jos ei ole kenellä? Tai niin kuin Chaseissa. Kun ei huomaa, että joku kaatuu. Ja siis se on hienoa, että ihmiset tulee auttamaan, mutta täytyy ymmärtää se, että jos joku heittää itteensä plot twistillä maahan, niin kai se nyt haluaa vittu käyttää sen myös. Mut hei, se oli ensimmäinen matsi. Otetaan vielä toinen. Jos se menisi paremmin, tai huonommin. Tää meni omalta osalta ihan vitun hyvin. Siis omalta osalta. Okei, tossa lopussa tuli virhe. Olin ihan varma siitä, että se ei osu sillä kirveellä muuhun, kun mä pyörin sitä ympäri, mutta osu kuitenkin. Mut hei, mä en pidä teitä tässä enempää, mennään seuraavaan matsiin. Tervetuloa seuraamaan toista matsia ja... Katso taas, miten tämä tällä kertaa menee. Mä kerroin kavereille, että mulla on tää Wicked-perkki, mutta kukaan ei vastannut. Ja nyt oli globaaleja pelaajia, joten paha sanoa, että näkivätkö he edes chattia, mutta nyt täytyy selvittää, että missä on basementti. Ja se on trapperi tietysti. No, takai se on trapperi. Basementti on tässä. Okei, ensinnäkin mä otan tuon ansan pois ja toivon, että sillä ei ole satuttava ansat.
tai itsestään avautuvat. Mäkin voin kuvitella, että siinä on kaksi peräkkää. Joo, tuu sieltä, tuu sieltä, tuu sieltä. Totta kai se on satuttava tansa. No hei, eipä tarvitse kauheasti healata sit. Ai niin, mulla on lite. Brain fart. Okei, se kiertää vissiin rakennusta. Eiks niin? What? Ei? Mun periaatteessa pitäis päästä kellariin, mutta... Mä mokasin, mä en kattonut yhtään, niin mä olin mennä. Tässä on varmaan ansa. En epäile. Aivan. Sä haluut vielä mut kellariin vai? No, nice. Mind games. Ah, tää käytti jonkun plot twistin tai jotain tollaista. Häpii. Oho! Oi, se on kellarissa yks! Hetkonen! Eikö vapauttiko se itsensä ansasta ja se kaatuiko mitä? Yks on kellarissa ihan sen takia se... Aha, se aikoo viedä mut kellariin. Okei, interesting. Aivan, on tällainen kaveri. Mut siis mitä toi yks oikeesti tekee? Se on kellarissa yks, tää ihan vitu huikeeta. Mä aion heti vetää itteni tosta irti, kun se laittaa mut koukku, ettei se ehdi vaan ansoja laittamaan. Kyllä, just näin. Voi ei, oliko siellä off the recordi? Kuis tälleen nyt pääsi käymään? Mitä sä odottelet? Huomista päivää vai? Kyllä huomaa, että... täällä on parempi muutella palletteja sitten. Onks täällä... No, saatko se vähän palletista? No, voi. Tässä voi olla ansa. Tää toi tohon. Sä vaan nytkö toista kertaa kellari vie, se on varma homma. Jep, se teki tolle. Mä vähän leikkasin. Oh no! Aina kaverit tekee generaattoreita. Aha, se ei mennyt. Okay. Oh no! Yksi kene tehty. Oh no. Ohoho, toi oli tiukka! Oh, nyt mäenkin. Aha, se teki Claudette! Hyvä, ihan ok! Voi vittu, tällainen palletti ylös! Oh my god! Tuli ihan vitun läppä. Oh my god! Tää vissiin haluaa yhden pois pelistä. Ja se yksi olen minä. Mut kuvitellakaa, jos tää Claudette olis tehnyt generaattoria tän ajan sen sijaan, että se vaan pyöri tossa, niin... Ai voi... Anteeks, mut mihin toi trapperi on pistänyt tuu ansa? Näettekö te? Häh? Sehän on ihan saatanan kaukana tosta palletista. Mä luulen, että mua ei tulla hakemaan. Ja jos tullaan, niin... En mä tiedä. Siis, tää on just tätä perus... Sä oot ainoana koukussa ja kaikki pelkää niin kun, joutua koukkuun. Ja tääkin kävelee, mutta se juoksee. Sit jossain kohtaa se juoksee ansa, niin se ei uskalla tulla hakemaan, kun ei voi tulla tekemään tradeja. No mut hei, jos tää ei lyhyeksi tää matsi, niin voidaan mennä seuraavaan matsiin vielä. Mä nyt, siis ei, niinku, tää on tämmönen niinku niin nössö vaan. Kyllä se nyt tulee, mut siis... Aivan, nyt se teki tolle kiva juttu. Juu, ei sitä, ei mua kannata nostaa, siis eihän peli nyt... Yhtä miestä tarvi. Mulla nyt vaan on toi OTR ja ostin tiimille äsken OTR-voimalla ihan vitusti aikaa, niin ei mua nyt varmaan kannata lähteä ottamaan. Kattokaa, kun tää juoksee tohon ansaan. Kattokaa. Ei juossu sentäs. Mä en tiedä, onks tos ansoja meinaa. Jos se jäis ansaan, nyt mä oisin kuollut. Oh no! Ei! Mulla on toi... Tämmönen.
okei, toi yksi chase osti ihan kivasti aikaa. Mä en tiedä, miksi mä teen tämän. Mun olisi pitänyt 9-9 itteni tuolla medarilla ja tuhota ansoja. Se on hyvä pelaus, suosittelen. Jos joku siis ei tiennyt, niin jos teillä on medari, niin se teidän healthimittarihan edesettää, jos te puolella avaatte ansan. Se on helvetin hyvä taktiikka. Mun täytyy vaan olla ekstra varovainen sitten tämän jälkeen. Mä saatan oikeesti juosta koska vaan randomansaan. Mulla nyt ei oo vaan mitään haju siitä, että onks tolla se... Atton, joka avaa ansat. Se on rikkonut ton oven, joka on siis vitu hyvä juttu, okei. Mä tein tätä generaattoria. Siis mähän en mene pelastamaan. Mä toivon, että noi itsekin tietää sen, että minä olen just se, kenen ei pidä pelastaa tällä hetkellä. Tähän veti itsensä toiseen. Siis missä tää... Plaudette? Niin tässä nyt nähdään tää sitten. Tää tapattaa itteensä, koska selvästikään kukaan ei, kumpikaan meistä ei tule hakemaan ja Claudette on lähempänä. Ja sitten tämmönen kaveri, ketä minäkin nyt olen, ketä on 2 kertaa jo ollut koukussa, niin mut pakotetaan sinne hakemaan, koska se on kuoleman, siis se on kuoleman tuomio, jos mä juoksen yhteenkin ansaan. Jos sillä pelillä nyt, jos se niinku pelin tuloksella on niinku ei mitään merkitystä, niin... Koska selvästikin ajattelevat sillä että ei sillä tuloksella ole mitään merkitystä. Sieltä tulee meikäläinen ja sitten juoksee ansaa ja se on siinä. Koska me kuollaan joka tapauksessa. Tekis mieli kyllä hakea tuota, mutta siis mä en vaan ymmärrä, miksi toi Claudette niinku... Tää on tämmöstä niinku perus paskahousu pelaamista, että ei oo kertaakaan oltu koukussa, mutta sitten ei uskallut hakea. Mun on pakko nyt yrittää tehdä jotain ja toivoa, että... tossa on tuommoinen ansa. Aivan, ja nyt se ja kuuli mun askeleet. Vitun kiva. Jep, mä en voi tehdä periaatteessa mitään. Oltakoon... mä otan viimeiset loopaukset sitten tässä. Laitto ansa tuohon. Työssä ei just. Jos laittaa sen ansan tohon ihmeellisesti. Mä voin ottaa ihan hyvin hitin tässä. Oho! Well, it doesn't matter. We're all gonna die. We're all gonna die. Minä kuolen! Eeppinen 360! Aha, sinne tommoinen. Oho! Vähän healiaa tosta just noin, joo. Kyllä sä oot siellä, mä tiedän, että sä oot siellä, mutta... Ja näin. Mä tein sen tarkoituksella, ei tullut vittu mitään merkkiä. Aha, siinä on tommonen annos. Okei. Okay. Nice. Se on kiva juttu. No hyvä on, hyvä on. Juostaan siihen. Okei, juostaan siihen. Saa. Näin, ouch. No niin, voitko sä nyt ottaa mut tästä, viedä heittää mut tästä pelistä pois? Mä haluun seuraavaa jo. Mä sain sen mitä mä halusin. Se ensimmäinen chase oli ihan mahtava. Please, heitä mut koukkuun. Voi ei, se haluu farmata. Se haluaa farmata nyt sitten. Mä voin mennä siihen. Mut mä toivon, että sä heität mut sit koukkuun. Haluaisin pois tästä. Tiputa nyt mut. Joo, mä menen siihen koukkuun. Eikö siis... Siihen ranssa. Joo, mä menen siihen. Kiitos. Häh? No niin, sitähän minäkin. Ei sun tarvi lyödä mua pois. Mä haluan koukkuun, please. Ei, mä haluan koukkuun. Tässä on koukku, ei. Ei! Mä haluan koukkuun. Mulla harvemmin käy tälleen oikeesti, että kukaan niinku alkaa tälleen farma. Joo. Teistään täs. Outs. Noniin, heitäks sä nyt mun koukku? Noniin, kiitos. Luojan kiitos. Aamen. Mä olisin halunnut meidän pätkästä tätä videon tässä, mutta mä en tiedä mitä tässä tulee tapahtumaan, niin mä en viittinyt oikein. Mut siis, niinku näitte,
toi loppu oli hyvä opetus, kuinka kaoottiseksi tilanne voi mennä, jos porukat ei tee heidän duuniansa. Jos te näette, että te tiedätte 110% varmuudella, että jollakin on jo se 2 puukkia ollut ja se tulee kuolemaan, niin älkää pistäkö sitä kaveria siihen tilanteeseen, että se, jos juoksee ansaa esimerkiksi. Koska mä joutuisin olla supervarovainen, kun mä menen hakemaan no kaverit tuolta. Enkä mä oikeesti jaksanut edes niinku... En mä... Mä tein minkä mä voin ja se alkuksi ei ole tämän paras tässä. Mut... Joo. Mennään sitten vaikka viimeiseen matsiin. No niin, se on viimeisten ounaamisien aika. Onks tuolla korrupti? Mikä toi oli toi effekti tuolla näkyy? En mä tiedä. Ah, sillä on korrupti. Ei laittanut karttaa. Toivottavasti se ei mikään... Voi ei. Voi ei! En halua. Sehän se basement nyt taas sitten. Mun täytyy löytää se. Vai aloitinko mä sen vierestä? Mitä sä etsit? On tossa se basement, hyvä jätä. Se oli tossa. Katsotaan miten käy. Kaverit toivottavasti nyt kattoo, että mä oon täällä basementissa, niin tietää mikä jutun juoni. Ei, se lähti tuon perään! Mitä helvettiä? Mikä tää matsi on? Mitä tapahtuu? Ei. Ei. Oikeesti. Mä toivon oikeesti, että nää huomasin, että mua ei lyöty maahan. Please nosta mut, mä halus käyttää tätä vielä. Jos mä käytän tätä, niin mä käytän tätä sen naaman vieressä. Okei. Okay. Okei, okay, itse asiassa mä en... Sitten toi päätyy kellariin tai jotain. Niin... se lähti yläkertaan. Dude! Onks tää nyt se tilanne, missä killeri on silleen, että... Hetkonen! Ei se nyt voi... Ei! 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 Mitä vittua ihan oikeesti? Onks tää nyt se tilanne, missä killeri luuli, että mä en oikeesti mennyt tonne basementtiin, se ei voinut uskoa silmiänsä. Älä... Alkaaks mä... rullaamaan? Ihan sama, tehdään sitten vaan ne. Ai niin, mulla on paskaa vieläkin. Tarvin noita helvetin laatikoita. Tuolla sellainen. Oh my fucking god. Se nostettiin heti pois, okei? Okay. Nyt laatikko on kaukana. Kylläpäs mulla on kertonut Niin siis, mä en voi uskoa edelleenkään silmiäni, että tää kaveri tuli hakemaan mua. Mä olisin vaan halunnut, oh my god. Mä olisin vaan halunnut päätyä kellarin koukkuun. Ja mä vaan muuten menen sinne. Ei se jäi ton perään, voi vittu saatana. Jää siihen palletille edes. Jää siihen palletille. Ei, tää sen pois sit palletilta. 110 ros. Se ei näe mua. No! Aivan! Koska minähän tiedän, että sinä olet siellä. Mä siitä aion mennä näin. Mä on... Ei oo kellari siinä. Ei siis vie mua kellari. Tässä on koukku! Se ei mennyt ihan putkeen. Mut siis, tää on niin perus. Se on niin kuin, mä en tiedä miksi, mutta jos...
Mulla on monta sellaista matsia ollut, missä killeri nostaa mut instana, vaikka siinä vieressä voisi olla joku. Ja nytten sitten... Okei. Okay. Ja nytten sitten niinku... Se ei nostanut instana. Kylläpäs mulla on paljon mittarissa tota. Rip! No, onneksi minulla on medaari. Onks tää nyt niitä pieleen menneitä otoksia niin sanotusti? Joo, kyllä näistä kavereistakin huomaa, että ei näkään mitään penaalin terävimpiä ole. Tuli hakemaan kellarista. Ei kyllä tää killeri käy, jos totta puhutaan, mutta... Jos toi vai jaksais kiikkua tuolla, kun mä heä laittelu... Sanoin, pääsin just sanomaan. No, toi alku oli varmaan tän matsin paras osuus. Mut siis, melkoinen niinku... Looseri tää kyllä on, tääkin tappo itse koukku. Mistä mä nyt muutun generaattoriksi? Missä on generaattori? Täällä on tääkin pystyssä vielä, että sitä ei käytetty. Mut siis tossa, kiitos. Toi on käytetty kyllä. Tuolla on... ikkuna. Yhden kenen juoksuu? Tosiaan mä en tiedä, yrittääks toi killeri tosissaan. On tuolla. Easy peasy! Huomaatteko? Se on tossa. Se kaveri olisi voinut hypätä palletin toiselle puolelle. Tää on kaatpalletti. Se ei hypänny. Voitteko oikeesti uskoa, mitä te näette? Nyt se lähti sinne. Oh my god. Siis... Ei mene mun päähäni nyt toi. Oli aika oletettavaa, että se tulee käveleen tosta, koska se tiesi, että tossa tota... portaikossa on toi koukku. Mut joo, kyseenalaista välillä kyllä näitten raneen valintoja, et en mä ymmärrä sitä. Tosin toi on hidastettu toi kaveri, että killeri, jos on sitä vielä aika kiinni. Hei! Pääsi käyttämään Dead Hardin vai? Se kuolee seuraavaan koukkuun, ai saata. Se oli hyvä Dead Hard, jos se semmonen oli. Aina ei sillä muuta vaihtoehtoja oikein tässä kohtaa, kun se kaatui jo kerran. Hyvä! Mäkin saan melkein kenen valmiiksi. Juu, hae sitä survia sieltä generaattorin luota, mikä on just tehty valmiiksi. Mä sain sitten tää. Just noin. En ole täällä, jos joku kysyy. Kukaan ei kysy edes, mutta... Oh well. Mistä mä nyt muutun generaattoriksi? Ah, täällä. Se on ylhäällä vai? On. Me molemmat ei saatais näyttäytyä. Toisen pitäisi ottaa seissi. Oh shit, bro! Mä en jumiin tohon vähäks aikaa. En oo täällä! Ai osa! Se jäi rikkoa sitä pallettia oikeesti vai? Mä nyt halusin vaan yrittää saada ton. Oh no, hyvä yritys bro, hyvä yritys. Oliks sä rikkonut sen palletin sieltä? Olet, voi vittu. Voi vittu! Tää on ainoa suunta nyt tällä hetkellä, mihin mä voin mennä, mutta... En tiedä, onks täällä... Pallettia on täällä palletti. Aataan tämä huone. Täällä on palletti. Maassa. Jipii! Annetaan äänimerkkejä, silleen se löytää, mutta... No se polonen taas kadottaa mut. Oh no. Jatkan matkaa vaan tänne. Mä tiesin, että se yrittää. Hyvä feikkaus, ei se mitään. Kiitos kartta.
sulla Noedi? Olihan sille Noedi. Ei saatana. Kaveri vaan yhtäkkiä saa semmosen speed boostin kesken chasein. Niin, kyllä nyt on aika selkeä Noedi. Sulla oli varmaan Bloodlustia kiehtynyt tässä tulemaan. Joo, lähde ulos vaan. Tää kruunaa kaikki. Tää oli aivan mahtava. Mä tykkään kyllä arvailla näitä perkkejä välillä, varsinkin Noedia. Voi ei. No joo. Siinä kävi miten kävi. Mulla oli hauskaa tässä. Vaikka tää lopputulos nyt olikin vähän... Mikä oli? Sä voit hei oikeesti lähteä pihalle. Mut en minä lähde kotsi. On kaikki yhden ja yksi kaikkien puolesta. Tettiin sitä Noelia niinku oikeesti. Mun tekis mieli tapahtaa oikeesti itseni tähän. Mä haluaisin antaa sille aikaa poistua. Se on vaan valitettavaa, että joissakin matseissa sun... Siis jos sä tapat itse skoukkuun, se killeri lähtee pois. Tuu luotas. Sit se lähtee etsimään sitä, mikä on jäljellä siellä. Se saa ehkä sen kiinni. Jos sä et tapata itse skoukkuun, niin se survi ei välttämättä lähde pois sieltä. Kun se yrittää auttaa sun. Ja lopputulos on se molemmissa tapauksissa, että... Mikä täytyy auttaa, se on kuolee myös. Mut se oli hyvä matsi. Mä luulen, että on ihan niinku perseestä, mut ei se ole. Okay, it's okay. Ihan incredible chases. Siellä että... Quest play. Joo, katsotaas. Tässä nyt sitten oli. Siellä oli Cope the Grass. Nowhere to hide. No idea. For intervention. Joo. Se oli semmonen ihan pelottava matsi. Mä ajattelin, että siitä tulee tosi tylsä sen mun alkupelauksen jälkeen, mutta se meni ihan hyvin. Tää Claire ainakin teki siellä jotain pisteiden perusteella. Mut joo. Se oli viimeinen matsi. Mä oon iloinen, että se päättyi näin. Että mä kuolin. Mä en tarkoita sitä, että mä haluan kuolla tässä matseessa, mutta ainakin yksi pääsi pihalle kaiken tämän kaauksen jälkeen, koska tämä matsi oli ihan vitumonen kaos. Ja nämä kaikki matsit oli erilaisia, niin se oli ihan hemmetin hienoa. Mä en sano tässä silleen value Wickedille, mutta oh well, happens. En mä joka kerta saa value videon kuvauksen ulkopuolellakaan. Joten, pitemmittä puhetta, kiitos kun katsotte videon, nähdään jonkun muun videon parissa. Seuraavan, tai siis sanotaan varmiin, että nähdään seuraavan videon parissa. Se on moikka!